Nämä 4 peliä tulevat ensimmäisenä 199. Ei mennyt 200 rikki, 320 seppainen RX1 Yamaha Warrior Turbo vetää 199. Parantaa 1 kilometrin tunnissa, mutta jää 200 rikkomatta. Mitä tekee Warrior Turbo 300 heppaa, joka tulee seuraavana? Edellisellä kierroksella 182, tässä se tulee. Nyt 189 tutkaan. 189, eli sen paransi 7 kilometriä tunnissa. Mutta nopeimpana Yamaha RX1 Warrior Turbo ja 320 hevosvoimaa, 199 kilometriä tunnissa. Ja mutta silti 200 kun rupeaa olemaan tikussa, niin hui hai! 198 tuohon näyttöön. Riittääkö? Muakin pitu